Hei, tervetuloa PSK-standardisoinnin vuoden 2024 webinaariin. Esittelemme uusia ajankohtaisia standardeja ja ajankohtaisia asioita PSK:n toiminnassa. Minun nimeni on Jukka Koistinen, olen PSK-standardisoinnin toiminnanjohtaja. Toi päivän aikataulu: esitellään meidän uusia standardeja. 6803 työturvallisuuden standardi, sitten 57 kunnonvalvonnan värähtelymittauksen standardisarja, sitten 4298 ruuvien pituudet laippaliitoksissa. Sitten esittelen PSK-standardiohjeen. Kello 10.45 meillä on tauko. Tauon jälkeen esitellään meidän muoviputkistojen kannakoinnin suunnitteluohjeet. Tämän jälkeen PSK 0902 ja 0903 laitteiden ja putkiston merkintä, jonka jälkeen seuraa PSK 67 standardisarja eli teollisuushydrauliikka päivitetty standardisarja. Tämän jälkeen PSK 4901 hyvä konepajakäytäntö painelaitteissa, jonka jälkeen vielä tulee toi laippaliitosten asentaminen ennen seminaarin päätöstä. Tuolla päätöksessä vielä joitakin yleisiä asioita. Tässä webinaarin aikana teillä kuulijoilla on mahdollista esittää kysymyksiä sieltä meidän webinaarisivun kautta, ja nämä kysymykset nostetaan luennoitsijoille täältä studiosta, ja kehotankin teitä, kun tulee kysymyksiä näistä luentosisällöistä, tekemään niitä heti jo luennon aikana, koska meillä on vain vähän aikaa vastata siellä lopuksi ja me pystytään paremmin valmistautumaan täällä, kun niitä kysymyksiä tulee jo siellä luennon aikana. Tämä webinaaritallenne tarjoaa paljon tärkeää tietoa meidän standardeista, niiden sisällöstä, ja tästä webinaaritallenteesta julkaistaan, kuten meidän aikaisemmista webinaareista, tallenne tuolla meidän PSK:n YouTube-kanavalla. Hieman yleisiä asioita. PSK järjesti kevätseminaarin huhtikuussa projektitoimintaseminaari osa 12 kumppanuusprojektissa ja onnistunut toimittaja. Seminaari onnistui totuttuun tapaan hyvin saamamme palautteen perusteella. Seminaarin luentomateriaaleja on jo paljon kyselty ja ne löytyvät tuolta PSK:n kotisivuilta, eli kaikki luentomateriaalit. Siellä on myös valokuva- ja videokoosteet tästä tilaisuudesta. Videokooste myös löytyy tuolta PSK:n YouTube-kanavalta. Sitten esittelen meidän työryhmät tänä vuonna, aktiiviset valmistelussa olevat ja aloitettavat työryhmät. Ja tässä on työryhmäkanta, joka menee koko ajan meillä nyt tänä vuonna eteenpäin. Uusia tulee, vanhoja lopetetaan, ja uusia standardisointikohteita löytyy sekä työryhmien sisältä että muualta. Tässä on listattuna työryhmiä, joihin haetaan lisäjäseniä. PSK:lle erittäin tärkeää, että me löydettäisiin lisää työryhmien jäseniä. Eli jos olette kiinnostuneita tulemaan mukaan työryhmätoimintaan, tuolta meidän kotisivuilta ja minulta saa lisätietoa tästä meidän työryhmätoiminnasta. Kiitos. Oliko tästä avauksesta kysymyksiä? Kysymyksiin voidaan vastata myös tuolla taukojen alussa ja lopussa sekä koko webinaarin lopussa. Kiitos. Ja seuraavana kutsunkin tähän kertomaan meidän uudesta työturvallisuuden peruskoulutusstandardista PSK 6803 työryhmästä 68/3 Mutikaisen Samin ja hänen jälkeensä Heikkisen Keijon. Meillä tulee Samin ja Keijon jälkeen vielä
lyhyt keskusteluosuus, jossa käymme läpi standardin taustoja, sen käyttöä ja käyttökelpoisuutta. Ja tästä eteenpäin jatkaa Sami, ole hyvä. Kiitos Jukka. Joo, Mutikaisen Sami ja Fortumilta, ja jouduin tähän työryhmän puheenjohtajaksi varmaan sen takia, kun olin yksi ehdottamassa tätä standardia. Tuossa on listattuna, ketä meitä oli siinä mukana tässä standardin valmistumishetkellä suurin piirtein. Lisäksi tässä oli myös paljon henkilöitä matkan varrella. Tätähän tehtiin 3 vuotta tätä standardia. Ja tähän oli tarkoitus, alun perin kerättiin eri teollisuuden alalta ihmisiä ja sitten koulutusta puolta ja myös näitä eri organisaatioita tähän työryhmään mukaan. Joo, tähän oli myös hyvin paljon halukkaita, ja myös tätä kautta niin PSK sai sitten uusia jäseniäkin mukaan tässä standardin tekovaiheessa. Tarkoituksenahan tässä oli meillä, että luodaan standardi, jolla työturvallisuuden peruskoulutusta, eli tällaista noin päivän pituista koulutusta voidaan kouluttaa. Luokkahuonekoulutus päivän pituisena ja sitten online-koulutus sitten lyhyempänä. Ja tarkoituksena oli tämä perustiedon standardisointi. Ja minkä takia tähän sitten päädyttiin, että miksi me tarvitaan tällaista standardia, niin 2010-luvun loppupuolella, noin 6-7 vuotta sitten, alkoi markkinoille tulemaan verkkokoulutuksia, ja niihin oli vaikea suhtautua, että miten näihin pitäisi suhtautua, tällaisiin koulutuksiin, kun ei ollut mitään, että mitä siinä koulutuksessa pitäisi olla. Samoin tuli myös nämä ulkomaalaisia koulutuksia kansainvälistymisen myötä, että miten niihin pitäisi suhtautua ja voidaanko niitä sellaisenaan hyväksyä Suomessa. Ja tämä standardi auttaa siihen. Eli nyt meillä on jonkunnäköinen kehys siihen, että millä tavalla me pystytään näitä sitten arvioimaan. Ja tämä standardi antaa myös mahdollisuuden sertifiointiin tai auditointiin tai ulkopuoliselle taholle. Ja Keijo tulee sitten kertomaan siitä kouluttajan näkökulmasta sitten. No niin, kiitos Sami omasta osuudestasi, ja todellakin mä olen Keijo Heikkinen, Verkkokoulukomin toimitusjohtaja, ja Verkkokoulukomi järjestää ja ylläpitää koulutusympäristöä, jossa yritysten työntekijät voi pätevyys- ja korttikoulutuksia suorittaa oman aikataulun mukaan. On ollut hienoa olla mukana tässä standardointityöryhmässä omalta osaltani niin kouluttajan näkökulmasta kuin myöskin sitten muuten tekniikan ja turvallisuuden näkökulmasta katsottuna. Tämä kyseinen standardi ottaa kantaa myöskin koulutukseen ja koulutuksen toteutukseen. Ja koulutusmuotoina ollaan sitten tuotu esille niin, että voidaan katsoa oikeastaan täältä. Eli koulutus ottaa kantaa sillä tavalla, että lähiopetus on mahdollinen, eli puhutaan perinteisestä luokkakoulutuksesta, jossa on tällainen aika- ja paikkasidonnaisuus. Tämän jälkeen meillä on mahdollisuus myöskin järjestää koulutuksia etäopetuksena, eli puhutaan niin sanotusta Teams-tyyppisestä koulutuksesta, jossa
oppilaat voivat olla paikkariippumattomasti, mutta tiettyyn aikaan tai tulee olla mikin, tietokoneen ja kameran välityksellä tähän opetukseen. Sitten on verkko-opetus, joka käsittää muodon opiskella paikka ja aika riippumattomasti sen mukaan kuin opiskelijalle parhaiten sopii. Ja sitten neljäntenä myöskin on mahdollisuus tällaiseen niin sanottuun hybridiyhdistelmäkoulutuksiin, jossa sitten voidaan käyttää yhdistelmää noista yllä mainituista koulutusmuodoista. Ja kun tällaista toteutusta suunnitellaan ja tehdään, niin on huomioitava, että sillä on tämmöinen vaikuttavuus ja todennettavuus ja pyritään keskittymään niihin olennaisiin asioihin, mitkä sen työnteon kannalta on ja mitä tuossa standardissa on tuotu esille. Ja standardi toteaa myöskin, että olipa koulutusmuoto mikä tahansa näistä 4 koulutuksesta, niin luotettava henkilön tunnistaminen tulee tehdä. Kouluttajan pätevyyteen tai kouluttajan osaamiseen niin standardi ottaa kantaa sillä tavoin, että totta kai on tutustunut itse standardiin ja sen osa-alueisiin. Sitten tulee olla riittävä ammatillinen osaaminen ja kokemus teollisuuden puolelta ja sitten myöskin pedagoginen osaaminen on suotavaa ja osoitettavissa. Ja tämän mukaan sitten sertifiointi suositellaan tehtäväksi tälle koulutuksen sisällölle ja koulutukselle, mutta standardi ottaa sen suosituksena, ei pakollisena. Ja näin ollen se antaa sitten pelivaraa koulutussisällön tuottajalle tehdä se päätös, että haluaako standardisoida sen koulutuksensa vai ei. Koulutuksen rakenne on pyritty muotoilemaan sillä tavalla, että se pitää tehdä todennetusti läpi ne osa-alueet, mitkä siihen standardi on määritelty, ja tämän jälkeen sitten päivän päätteeksi tai verkko-opiskelun päätteeksi tulee suorittaa tämmöinen loppukoe, ja loppukokeeseen on sitten tietyt määrittelyt tehty, jotka löytyy tarkemmin sieltä standardista. Ja koulutuksen osaamisen varmistamiseksi niin on hyvä tehdä sitten erilaisia tehtäviä sen päivän aikana tai sen oppimateriaalin edetessä ja sitten niin, että ne mittaa oikeasti sitä opetusta ja osaamista, mitä sitä halutaan tavoitella. Ja parasta siinä on se, että tavoitetilana, että ne kysymykset ovat sellaisia, että ne saadaan välittömästi annettua palautetta ja ne on opettavia tälle opiskelijalle. Eli näin saadaan yksi opetuselementti mukaan. Ja yksi olennainen asia myöskin tässä koulutuksessa on se, että koulutuksen suoritus pystytään jälkikäteen toteamaan ja näin ollen sitten edellytetään tällaista opiskelijakoulutusrekisterin ylläpitoa niin, että työnantaja, työntekijä tai sitten palvelun tilaaja voi sen myöhemmin todentaa, että suoritettu koulutus on voimassa ja tehty. Hyväksytystä koulutuksesta tulee antaa todistus. Todistus voi olla sähköisessä muodossa, se voi olla paperisessa muodossa, se voi olla muovikortilla. Pääasia, että se löytyy ja että siitä ilmenee se, että koulutus on annettu standardin mukaisella sisällöllä. Ja standardi määrittelee sen, että koulutus on voimassa tuon 5 vuotta. Ja kuten mainittu, niin opiskelijarekisteri, koulutusrekisteriä tulee sitten pitää ja siinä tietenkin huomioidaan sitten nämä tietosuojapuolen vaatimukset, mitä lainsäädäntö edellyttää. Eli tässä lyhyesti tuohon koulutuksen toteutukseen ja määrittelyyn tiivistetysti, mitä haetaan tällä standardilla ja tarkemmat erittelyt ja määrittelyt löytyy sitten sieltä standardin loppuosasta, osasta 5 ja 6. Kiitoksia kaikille työryhmän jäsenille. On ollut todellakin opettavaista ja mielenkiintoista tämä 3 vuoden työskentely ja tällä on erinomainen pohja lähteä jatkamaan sitten seuraavan standardin tekoa. Kiitos. Kiitos Keijo, kiitos Sami. Meillä on tullut täällä
kysymyksiä luennon aikana. Ensimmäinen kysymys. Onko työsuojeluvaltuutetun, siis sellaisen, jolla on jo koulutus käytynä, syytä käydä uudelleen PSK 6803 mukainen työturvallisuuden peruskoulutus? Ja kysymys jatkuu, että mitä hyötyä tällaisesta tilanteesta standardin mukaisesta kurssista olisi? Mitä mieltä olet? Kyllä, tämähän on tietysti, jos niin kuin Keijo sanoi, että 5 vuotta voimassa, eli tämän koulutuksen, niin aika ajoin on syytä myös kaikkien, myös työsuojeluvaltuutettujen käydä se koulutus. Joo, kyllä mä ainakin näin sen niin päin, että mitä kokemusta on muista koulutuksista tullut, että vaikka on kova alan ammattilainen ja koulutukset on käyty, niin, ja saattaa olla jopa tuttuakin asiaa osa, niin kyllä se kertaaminen ja varsinkin tässä tapauksessa uuden asian käsittely niin on tervetullut lisää siihen ammatilliseen osaamiseen. Hyvä, kiitoksia. Sitten kysymys, mitä tarkoittaa käytännössä koulutuksen sertifiointi ja kuka on pätevä tuon tällaisen sertifioinnin tekemään? Onko se virallinen sertifiointilaitos? Tämä oli kysymys tuolta tullut yleisöltä. Ajatuksena siinä olisi, että tämmöinen esimerkiksi Kiva tai joku muu vastaava taho olisi sitten se sertifioija kolmas osapuoli. Niin standardihan ei ota kantaa varsinaisesti siihen, kuka tämä sertifioija on, mutta kuten tiedetään, niin valtakunnallisesti meillä on muutamia arvostettuja toimijoita, joiden puoleen voi tarvittaessa sitten kääntyä. Kyllä, ja PSK puolesta sanon saman, että PSK ei määritä tätä sertifioija-osapuolta myöskään. Sitten kysymys, onko joku jo saanut omalle koulutukselleen sertifioinnin ja kuka sen on antanut? Käsittääkseni ei ole kukaan vielä. Minun tiedossa ei tällä hetkellä ole, että olisi vielä sertifiointia myönnetty tai ainakaan kukaan ei ole ilmoittanut sellaista, mutta uskon, että tämän vuoden kesälomakauden jälkeen niin varmaan ensimmäiset alkaa sitten ilmaantua. Sitten täällä oli kysymys, korvaako tämä koulutus TTK:n työturvallisuuskorttikoulutuksen vai tuleeko se sen rinnalla? Joo, kyllä. Tarkoitus olisi, että se on, miten me nyt halutaan tämä sanoa, että TTK on ollut mukana myös tässä, että me toivotaan, että TTK:n koulutusaineistot täyttävät jatkossa tämän PSK-standardin. Kyllä. No sitten, mitä te suosittelette, että mitä yrityksissä pitäisi nyt tehdä? PSK 6803 on julkaistu. Mun mielestä avoimesti tutustua standardiin avoimella mielellä ja miettiä, että olisiko tämä hyvä vaatimus myös meille. Joo, olen samaa mieltä, että avoimin mielin tutustua ja katsoa ja läpi se ajatuksella ja tehdä sen jälkeen päätös siitä, että haluaako sitten luoda omaan yritykseen, omaan vastuualueeseen sellaisen menettelytavan, jossa voi olla varma siitä, että mikä koulutus on annettu, pystytään jäljittämään tämä koulutus ja tätä kautta sitten myöskin sen opiskelijamotivaatio varmaan on isompi opiskella sitä koulutusta, kun opiskelumuodot on heidän itsenäisesti valittavissa. Kiitos Keijo. Jatkan vielä Keijo sinun kanssa. Mitä suosittelet kouluttajana muille kouluttajille, koulutusyrityksille, organisaatioille? No, mä suosittelen kaikille sitä, että tutustukaa standardiin, käykää läpi se ja tämän jälkeen sitten päivitykset omiin koulutussisältöihin, standardin mukaiseen formaattiin ja tämän jälkeen sitten tai yhtä aikaa sen kanssa niin myös keskustella omien asiakkaiden kanssa siitä, että muutetaan ja tehdään sisältö tämän standardin mukaiseksi. Että kaikki on tervetulleita mukaan tähän koulutuksiin ja standardiin. Sitten vielä viimeinen kysymys Samille työryhmän puheenjohtajana. Kuinka käyttökelpoisena, mille aloille työturvallisuuskoulutus sopii? Mä lähtin tekemään tätä teollisuudelle. Mun mielestä tämä sopii kaikille teollisuuden aloille. Ihan prosessiteollisuudesta rakennusteollisuuteen asti.
Ja mulla unohtui tuossa kiittää tuota työryhmää, että kiitos koko työryhmälle tästä 3 vuodesta, kun ollaan tätä tehty, ja jatketaan vielä sitten sen seuraavan standardin kanssa. Ja tehtiin jotakin sellaista, mitä kukaan ei koskaan tiettävästi maailmassa vielä tehnyt. Että tämmöistä standardia ei ole muuta kuin tämä. Hyvä. Kiitos Sami ja Keijo. Seuraavana mennään ohjelmassa taukoon, eli vaihdetaan lyhyesti meillä luennoitsija, eli seuraavana meillä on tulossa sieltä toi Marko Vitik osana työryhmää 57 ja esittelee 57 kunnonvalvonnan värähtelymittaus standardisarjaa ja uutta käsikirjaa. Eli Markoa odotellaan. Kiitoksia ja hyvää päivää minunkin puolestani. Mun nimi oli siis Marko Vitik, työskentelin SPM Instrument Oy-nimisessä yrityksessä. Toimin siellä myyntiteknikkona. PSK Standardonissa toimin tällä hetkellä työryhmän PSK 57 puheenjohtajana. Ja aiheena tänään on kunnonvalvonnan värähtelymittaus standardi ja se käsikirja 3, joka on julkaistu tässä huhtikuussa. Työryhmä 57 on perustettu vuonna 1989 toukokuussa, eli 35 vuotta sitten, ja sitä on yhtäjaksoisesti tehty siitä lähtien. Tämä työryhmä on järjestänyt myös kunnonvalvonnan seminaareja, koulutuksia sun muuta toimintaa. Itse olen ollut työryhmässä 12 vuotta. Tässä on tämänhetkiset työryhmän jäsenet. Työryhmään kuuluu asiantuntijoita kaikilta alueilta, mittauksista, kunnonvalvonnan laite- ja komponenttivalmistuksesta, suunnittelusta, asennuksesta sekä käytön ja tutkimuksen kehityksen aloilta. Kiitänkin työryhmää jo tässä vaiheessa ahkerasta ja arvokkaasta työstä. Tässä on luettelo tämänhetkisistä kunnonvalvonnan värähtelymittaustandardeista. Kuten tekstistä näkee, yli puolet standardeista on päivitetty tänä ja viime vuoden aikana. Me pyrimme päivittämään standardit siten, että ne vastaavat tämän päivän haasteellisia asioita, vaikka se on kyllä uudistusten perässä on hankala pysyä perässä. Eli seuraavaksi käsitellään hiukan PSK-käsikirja 3. Tämä antaa silleen kunnonvalvonnan ohjeita laitehankinnan vaiheesta aina koneen elinkaaren loppuun olevaan kunnostusvaiheeseen saakka. Tämä on 21. painos, sisältää 21 standardia. Käsikirja antaa kattavan paketin kunnonvalvonnan värähtelymittauksista ja itse pidän hyvänä oppikirjana myös tätä. Se sisältää tekniikkaa, testausta, materiaaleista hankintaa, asentamista ja viemääritystä koskevia ohjeita. Ja käsikirja on nyt tällä hetkellä tämä uusin versio täysin kaksikielinen. Ja ensimmäinen standardi, käsitteet ja määritelmät, eli siinä on käytettäviä suureita ja mittayksiköitä kerrottu sanallisesti, mitä ne tarkoittaa. Mittauspisteen valinta, eli kunnonvalvonnan värähtelymittaukseen käyttäen kiinteätä tai kannettavaa järjestelmää, näiden kantaanottoa, tekijät, joita tulee ottaa huomioon mittalaitteen valinnassa. Anturi ja liittimen kaapelin valinta sekä asennus on 3. standardin aihe, eli antaa ohjeita näiden asentamiseen ja valitsemiseen. Sitten on yksi tärkeimmistä standardeista 5704, eli vastaanottotarkastus ja tärinärasitusrajat.
Tämä olisi hyvä käyttää kaikkien kunnonvalvojien, että varsinkin tuossa kun koneita otetaan käyttöön, että ne on ostettaessa uusina tullessaan semmoisia, että ne on käyttökelpoisia. Tämän standardin liitteenä on vastaanottotarkastuspöytäkirja. Mittaustoiminnan suunnittelu on standardi 5, eli kriteerit, tavat, joilla suunnitellaan teollisuuslaitoksen kunnonvalvonnan värähtelymittaustoimintaa. Sitten on vähän valvontamenetelmiä, eli yleisiä valvontamenetelmiä värähtelymittauksessa, minkälaisia on. Se on kerrottu sille, mitä nyt yleisimpiä on, mitä apuvälineitä tiettyyn tarkoitukseen tarvitaan ja alan käsitteistä. Sitten on vianmääritysstandardi, joka on meidän pisin standardi. Sinne on koottuna pyritty saamaan silleen ohjeellisesti kokoon näitä vikamäärityksiä, mistä havaitaan mikäkin vikaantuminen ynnä muuta. Ja rakenteelliset värähtelyominaisuudet. Kerrotaan koneiden rakenteellisista värähtelyominaisuuksista ja niiden mittauksista ynnä muusta. Ja toiminnan seuranta, tunnusluvut. Tämä on melko vanha standardi, tämä tulee varmaan meillä ihan kohta käsittelyyn, koska uusissa mittausjärjestelmissä rupeaa olemaan aika paljon näitä toimintoja, joilla pystytään toiminnan seurantaa seuraamaan. Eli minkä verran kunnonvalvonta maksaa, mitä sitä on hyötyä ynnä muuta. Sitähän ne yleensä ylempi johto haluaa tietää. Sitten huomasitte, että siitä hypättiin yhden standardin yli. Semmoinen kuin 570 standardi poistettiin, koska sitä ei mittalaitteiden tyypit ja valintaa ei enää tarvittu. Työryhmässä todettiin, että se on turha standardi ja tiedot hyötyvät muista. Mutta tässä on 5711, eli turvallisen käyttöajan ennustaminen. Kristallipallohan me ei ole vieläkään keksitty, mutta tässä nyt on ohjeita, miten vikaantumista pystytään vähäsen sitten ennustamaan turvallinen käyttöaika, huolto- ja korjaustoimen ajankohta. 5712 putkistovärähtely ja hallinta ja mittaus. Putkistovärähtely syitä ja seurauksia, herätteet sun muut mittaukset, tuloksia ja arviointi, ohjeita yleensä putkistovärähtelyjen mittauksiin. 513 mittausjärjestelmän kalibrointi. Eli kaikki mittarithan on yleensä kalibroitava ja tässä annetaan ohjeita, millä tavalla kalibroidaan värähtelymittalaitteet, anturit sun muut. Eli niiden epätarkkuuksien määrittelemiseen annetaan ohjeita. Varsinaisesti ohjeita ei anneta eri tehtaille, että miten pitää kalibroida, koska heillä yleensä on omassa laatukäsikirjassa, miten kalibroinnit, kuin usein ne tehdään. Sitten on 5714, myös hyvin tärkeä standardi, eli kun konetta lähdetään hankkimaan, niin annetaan ohjeita, että mitä pitää huomioon ottaa, kun hankitaan konetta värähtelyvalvonnan puolelta. Ja sitten tässä jäljempänä on standardi 5722, joka taas käsittää sitä, että kunnonvalvonnan värähtely tämmöisen järjestelmän hankintaa. 15 mittausjärjestelmän toiminnallinen tarkastus, eli se, että miten yleensäkin mittausjärjestelmää pitää tarkastella mittausta ennen, mittauksen aikana, mittauksen jälkeen, että varmasti on oikeanlaiset mittaukset. Vääntövärähtely, ihan vääntövärähtelyn keskeiset käsitteet ja annetaan vaatimukset niille, minkä suhteen pitää ja
ohjeita myös vääntövärähtelyn tunnistamiseksi ja parantamiseksi. Sitten pakkovärähtelymittojen muotojen mittaus, eli värähtelymittaus hommana on yksi osa-alue analysointipuolelta. Eli se annetaan ohjeita sen käyttöön ja sen ratkaisuja, mitä pystytään tehdä. Ja raportointiesimerkkejä on tässä 518 mallissa. Siellä on liitteinä erinäisiä raporttimalleja, mitä yleisesti voidaan käyttää. Vaihteet. Eli tässä on periaatteet hammasvaihteiden vastaanottotarkastuksiin, kunnonvalvonnan mittauksiin sun muihin. Tämäkin on kohtuullisen iäkäs standardi ja tähän on saanut vähän semmoisia kysymyksiä, että milloinkahan teillä tämä päivitetään, koska siinä on tapahtunut uudistuksia vaihteiden puolelta jonkin verran ja tämäkin on 10 vuotta vanha standardi. Jäykän roottorin kenttätasapainotus, eli tämmöinen 1 ja 2 tasossa olevan kenttätasapainotuksen vektorimenetelmällä oleva kenttätasapainotus, sen ohjeet ihan lohkokaavioina. Mittausasetukset ihan yleisissä muodoissa, eli sanotaan ei mitään erityisiä mittalaiteasetuksia, mutta annetaan yleiset ohjeet, minkälaisia asetuksia pitää olla. Ja viimeisenä standardina on tämä kunnonvalvonnan järjestelmän hankintaohje, jossa annetaan ohjeita hankinnan määrittelemiseksi. Kiitoksia. Kysymyksiä? Kiitos Marko. Näyttää siltä, että meillä on tullut yksi kysymys täällä. Sä oot ollut kauan tässä työryhmässä, joka on tosiaan meidän vanhimpia työryhmiä. Kiitos siitä. Kiitos panoksesta. Miten tämä kunnonvalvonnan värähtelymittausalan kehitys vaikuttaa meidän PSK57 standardeihin? Hyvinkin paljon, koska tosiaan koko ajan laitekanta kehittyy sun muuta, että se on hankala pysyä perässä, pitää pysyä koko ajan ajan hermolla, mitä uudistuksia tulee ja pyritään saamaan meidän standardit sen mukaiseksi, mitä ne uudistukset tuo. Ja kun standardin päivittäminen ei ole ihan parin päivän juttu, siinä se on pitkä prosessi aina kun päivitetään standardi. Kyllä. Hyvä. Kiitos Marko. Kiitos. Sitten menemme eteenpäin. PSK 4298 standardista tulee kertomaan Olli-Pekka Joronen meiltä PSK-standardisoinnista. Olli-Pekka, ole hyvä. Kiitoksia. Joo, nimi on tosiaan Olli-Pekka Joronen ja olen nyt täällä kertomassa tällä kertaa niin uudesta standardista ruuvien pituudet laippaliitoksissa. Ja tämähän kuuluu tämän työryhmän 42/5 niin kuin alueeseen, eli vaikka työryhmä pääasiallisesti tekee näitä putkiluokkastandardeja, niin tämä laippaliitosten ruuvien pituus on katsottu kuuluva hyvin läheisesti niihin, ja siksi tämä tehtävä sitten kohdistettiin tälle työryhmälle. Tässä ruudulla näkyy työryhmän kokoonpano, ja kuten siitä nähdään, niin kokoonpano on varsin kattava edustaen kaikkia tarpeellisia teollisuuden aloja, tarkastuslaitoksia, suunnittelutoimistoja ja niin edelleen. Ja tosiaan haluan kiittää työryhmää myös tämän standardin laatimisesta, puhumattakaan niiden suuren joukon putkiluokkastandardeja. Tämä aihe on lähtenyt siitä, että laippaliitoksissa käytetään usein hyvin erimittaisia ruuveja, vaikka
periaatteessa kohde säilyy samanlaisena, mutta eri suunnittelijoilla on hieman erilaisia näkemyksiä, että mikä milloinkin on hänen mielestään sopiva ruuvin pituus. Ja tämä standardi pyrkii nyt sitten vastaamaan siihen epäkohtaan ja näin ollen sitten määrittelemään yhdet työryhmän mielestä sopivimmat ruuvipituudet erilaisiin kohteisiin. Ajatus on se, että ruuvipituudet on määritelty lähinnä näille putkiluokissa käytetyille laippaliitoksille, toisin sanoen minkälaisia erilaisia kokoja siellä sitten paineluokkia esiintyykin, niin niille sitten sopivat pituudet. Ja tässä sitten huomioidaan erilaisia tekijöitä, eli minkälaisia tiivisteitä laippaliitoksissa käytetään, minkälaisia miten sanoisin, erilaisia laippatyyppejä käytetään ja ruuvipituus sitten määräytyy tietysti näin laipan mittojen ja liitoksessa käytettyjen tiivisteiden mukaan. Myöskin on kiinnitetty huomiota siihen, että voidaan käyttää joko tavanomaisia kuusiokantaruuveja tai sitten vaihtoehtoisesti tällaisia vaarnaruuveja tai kierretankoja, ja näille molemmille eri perusruuvityypille on sitten määritelty erikseen omat pituudet. Ruuvipituudet esitetään standardissa tämän tapaisissa taulukoissa, ja näiden taulukoiden sisältö on laadittu sellaisiksi, että käyttäjä voi sitten tarvittaessa tarkastaa oman suunnittelukohteena olevan laippan ja liitoksen muiden osien perusteella, että soveltuuko tällainen valmiiksi määritelty ruuvipituus hänen tarpeisiin, ja siksi tähän on sitten koottu itse ruuvipituuden ohella niin myöskin kaikkia muita liitoksessa käytettyjä mittoja. Ja näitä taulukoita on sitten yksi kutakin PSK-putkiluokissa käytettyä paineluokkaa kohti, eli paineluokathan putkiluokissa on 6 baarista aina 250 baariin saakka, ja kaikkiin näihin paineluokkiin on sitten määritelty sopivat ruuvipituudet. Laippaliitoksia on tietysti lukuisia erilaisia, ja kuten sanoin, niin lähtökohta tälle standardille on laatia ohjeet putkiluokissa käytetyille liitoksille. Ja siellähän sitten meillä on tyypillisesti 2 laippatyyppiä. Meillä on kauluslaippa ja sitten on tällainen ruostumattomissa putkistoissa käytetty irtolaippa kaulusrakenne. Ja nämä vaatii eri mittaiset ruuvit. Myöskin sitten tässä slaidin kuvassa pyritään esittämään sitten, että mitä sillä ruuvin pituudella tarkoitetaan. Eli kuusiokantaruuvilla se mitta on sieltä kannan pohjasta ruuvin päähän, ja sitten taas kierretangon ja vaarnaruuvin tapauksessa se on sitten sen ruuvin päästä päähän mitattava pituus. Lähtökohta on se, että liitoksessa oletetaan olevan 1 mutteri per ruuvi, tai kierretangon tapauksessa toki 2 mutteria. Myöskin aluslevy on huomioitu. Aluslevyjä oletetaan olevan liitoksessa aina 1 per mutteri. Toisin sanoen kuusiokantaruuvia käytettäessä aluslevyjä on 1 niin kuin muttereitakin, ja sitten kierretangon tapauksessa näitä on molempia 2.
Tiivisteet näissä PSK-putkiluokissa jakautuu 2 tyyppiin. Tyypillisesti ne ovat levytiivisteitä tai sitten spiraalikudostiivisteitä, joskus myös kampatiivisteitä. Tiivisteen paksuus vaikuttaa käytettävän ruuvin pituuteen ja tämä on huomioitu siten, että levytiivisteet on oletettu 2 milliä paksuiksi ja sitten spiraalikudostiivisteet 4,5 milliä paksuiksi, kuten myös kampatiiviste. Tämä työryhmä tekee kaikkea muutakin, tosiaan putkiluokat tuli mainittua ja putkiluokkastandardien päivityshän on parhaillaan käynnissä. Toivotaan, että viimeisetkin putkiluokkastandardit saadaan tämän vuoden kuluessa päivitettyä. Työryhmällä on myös muuta toimintaa. Ehkä uusin ja tärkein uudiskohde on uusi standardi PSK 4200, joka pyrkii antamaan ohjeita, miten putkiluokkia on tarkoitus ja miten niitä tulisi käyttää. Sinänsä ehkä monille itsestäänselvä asia, niin tuntuu kuitenkin herättävän vähän kysymyksiä ja työryhmässä katsottiin, että tällainen opas putkiluokkien käyttöön on hyödyllinen ja sen parissa nyt työryhmä sitten työskentelee. Työryhmä on muutenkin paljon touhunnut laippaliitosten parissa. Meillä on työryhmän tuloksena syntynyt myös laippaliitosten kiristysmomenttien määrittely ja sitäkin ollaan päivittämässä sitä standardia. Sen verran noista tilanteesta, niin tässä näkyy putkiluokkastandardit, mitkä on tällä hetkellä päivitetty. Tilanne suunnilleen tässä kesäkuussa. Ja kuten kerroin, niin loput tullaan päivittämään vielä tämän vuoden aikana. Mutta kiitoksia tästä. Onko kysymyksiä? Mitäs siellä on? Joo, mä voin OP tulla tähän, joo. Kysymään. Kiitos OP. Tämä putkiluokka, ruuvien pituudet putkiluokissa on esimerkki siitä, että meillä on esitetty ongelma, haaste ja me ollaan luotu standardi siihen tarpeeseen. Täällä oli kysymys yleisesti, että pätevätkö PSK 4298 mukaiset ruuvipituudet kaikkiin PSK-putkiluokkiin? Kyllä. Ne on toki PSK-putkiluokissa on myöskin muutama luitemuoviputkiluokka. Näihin luitemuoviputkiluokkiin nämä eivät välttämättä sellaisenaan sovi, mutta standardissa on ohjeita myöskin hieman erilaisten laippaliitosten oikean ruuvipituuden määräämiseksi, joten kyllä hieman soveltaen niin soveltuu myös niihin. Eli vastaus kyllä sopii kaikkiin. Hyvä. Kiitos OP. Kiitos. Tästä mennään eteenpäin seuraavaan vaiheeseen. Eli meillä on tulossa tauko tässä PSK-webinaarissa. Ja ennen kuin lähdetään tauolle, vielä korostan sitä, että kaikkien näiden tulevien luentojen aikana esittäkää niitä kysymyksiä sinne viestiseinälle jo luentojen aikana. Meillä on tullut täällä pari kysymystä, joihin ei olla ehditty vastata. Pyritään vastaamaan niihin tuolla tauon jälkeen tai sitten tuolla webinaarin lopuksi, eli kaikkiin jäljelle jääviin kysymyksiin. Tuolla oli myös kysymys, että voidaanko saada vastaukset näihin kysymyksiin tuonne viestiseinälle. Ei saada, mutta kehotan sen takia katsomaan sitten myöhemmin tätä PSK-webinaarikoostetta, jossa nämä vastaukset, meidän luennoitsijoiden vastaukset sitten näkyvät. Ja nyt lähdetään tauolle, jatketaan tuossa kello 10.45 ja silloin jatkaa toi Lasse Kuusijärvi noista muoviputkistojen kannakoinneista. Kiitos.
Jatketaan PSK-webinaaria. Meillä on seuraavana vuorossa Lasse Kuusijärvi tuolta työryhmästä 73 esittelee muun muassa meidän muoviputkistojen kannakointistandardit. Eli Lasse, ole hyvä. Kiitoksia. Joo, tosiaan nimeni on Lasse Kuusijärvi ja tulen Region Oystä. Olen ollut siellä jo reilun parisenkymmentä vuotta aina suunnittelutehtävissä ja meillä on tänään esittelyssä tosiaan koko PSK 73-sarja. Käy hyvin lyhyesti niitä läpi ja sitten keskityn enempi tähän muoviputkisto-osuuteen. Eli tässä meidän työryhmän jäsenet, jotka valmisteli tätä muoviputkiosuutta. Ja erityiskiitos koko työryhmälle ja sieltä Martille Plasthausista. Ilman häntä meillä ei varmaankaan olisi tätä muoviputkistandardistoa tällä hetkellä, ainakaan tässä muodossa kuin nyt on. Työryhmä on aika paljon muuttunut tässä vuosien varrella. On ollut tässä mukana toiminnassa jo aika pitkään ja aina tilanteen mukaan otetaan sitten työryhmään vahvistuksia. No miten päädyttiin uusimaan tämä muoviputkikannakointi? Meillä oli jokseenkin hankala se alkuperäinen tilanne. Meillä oli SFS 5703 standardi pohjana, joka saman tien uusittiin PSK-standardiksi 7370 ja ei tehty siinä vaiheessa mitään muutoksia siihen standardin sisältöön. Ja kun katseltiin näitä standardeja läpi yhdessä vaiheessa, mietittiin, että miten lähteä tavallaan uusimaan tätä standardin sisältöä, niin huomattiin, että tämä lähtökohta oli varsin vaikea. Eli jotta suunnittelija pystyisi paremmin käsittelemään tuon standardin sisältöä, niin haluttiin tuoda tämä lähemmäs niitä olemassa olevia standardeja. Ja yhtenä tuossa standardissa oli tämmöinen kuvaaja. En tiedä kuinka moni on tähän tutustunut aikaisemmin, niin siinä on kuitenkin vasemmassa laidassa kulkee PNK ja DNK ja sitten siinä on annettu putkien seinämät, eli se on tavallaan erillistaulukko ja sitten on tämmöinen kuvaaja, jossa oli sekä tai muuttujina sekä sisältö että sitten vielä paineluokat ja paineet. Ja sitten näiden avulla oli määritetty putkien kannakevälit. Ja tämä haluttiin tosiaan sitten tuoda selkeämmäksi ja helpompi lukuiseksi. Samaan me tehtiin pieniä muutoksia myös tuonne mittastandardeihin. Eli vaikka nyt tässä luennossa keskityn enempi tähän itse kannakestandardiin, niin myös niihin mittastandardeihin on, eli tähän tuotestandardiin liuut ja no lähinnä liukukannekkeet, niin sinne on tullut mittamuutoksia. Sitten pienenä muistutuksena, niin aikaisemmin meillä on ollut tämmöinen putkivälistandardi, niin sehän siirrettiin toiselle työryhmälle jo aikaisemmin ja ne löytyy sieltä PSK 240 standardista. Sieltä voi katsoa tarkemmin niistä. Koskee myös muoviputkia. No, ensimmäisenä esittelyssä PSK 7370, eli nämä on LM-putket. Ja mitä täällä tarkoitetaan, niin siinä on hartsia ja sitten on jotakin toista
ainetta mukana ja näistä saatava kombinaatio on sitten se luitemuovi. Sitten meillä on erikseen kestomuovistandardi, joka on tuossa seuraavana. Ja voidaan myös tehdä tämmöisen luitemuovin ja kestomuovin yhdistelmiä. Niitä myös tämä standardi koskee. Minkä takia me tehtiin tämä jaottelu 2 standardiin, niin oli se, että ominaisuuksien puolesta niin oli helpompi valita tähän ensimmäiseen standardiin pelkät luitemuovipohjaiset materiaalit ja sitten nämä kestomuovit on omanaan. Niin kuin äsken kerroin, niin nyt tästä edellisen standardiversion kuvaajasta on päästy eroon ja nyt uudessa standardissa asiat on esitetty taulukoina. Siellä on lämpötila ja paine muuttujina ja sitä kautta saadaan putken kannakevälit. Tuossa ihan alimmaisena on hieman sitä tavallaan tietopohjaa, millä on tehty se kannakevälien valinta, eli suhteellisen venymän arvoa on käytetty, suhteellisen taipuman sekä todellisen taipuman maksimiarvoa, niin sitä on rajattu. Riippuen tuosta paksuus-halkaisia suhteesta, niin siellä on jonkun verran hajontaa, että mikä näistä tekijöistä on ollut sitten se määräävä kullakin putken halkaisijalla ja seinämällä, niin mikä on tullut määrääväksi ja näin ollen rajoittaa sitä kannakeväliä. Sitten meillä on vielä kestomuoviputket. Siellä on tämmöinen standardi kuin 7371 koskien niitä materiaaleja. Standardin alussa on kerrottu aika paljon itse näistä materiaaleista ja niiden käyttökohteista, että kannattaa tutustua siihen standardin alkuosaan. Asia sisällöltään ja rakenteeltaan se muuten aika lähelle saman näköinen kuin tuo 7370 standardi. Sitten myös siinä standardin alkuosassa niin on näistä muovilaaduista muutakin tietoa, eli tämmöistä materiaalitietoa, mitä voi siinä suunnitteluvaiheessa käyttää hyödyksi. Että tämmöinen yleishyödyllinen standardi muuhunkin kuin pelkkään kannakointiin. Tässä esimerkkejä. Osa näistä on siitä vanhasta SFS-standardista, tosin piirrettynä suurin osa kuvista uudestaan. Ja tuossa vasemmassa laidassa näkyy ylimmäinen kuva. Se esittää, miten putken kannakeväli, kun meillä on vapaasti ja kiinteästi tuettu putkisto, niin mitkä osat ovat noin suurin piirtein sitä vapaasti tuettua osioa ja mikä jäykästi tuettua. Sitten tuo oikeassa laidassa me on otettu hieman havainnollistettu niitä vanhoja kuvia, että näytetään miten se putken lämpölaajeneminen tapahtuu näissä eri lenkkivaihtoehdoissa. No, mitäs muuta on tällä hetkellä standardirintamalla tapahtunut? Meillä on aika suuri joukko päivityksiä tullut tässä sitten viime esityksen jälkeen, eli on tehty nyt viimeisimpänä liukukannakkeisiin muutoksia. 7302, mikä on se kuvaava standardi tälle standardisarjalle, niin sitäkin on
päivitetty useampaan otteeseen. Sitten jousikannakkeeseen on tullut aika paljon uutta, mitä kannattaa käydä katsomassa. Eli jousikannakestadardi ja sitten siihen liittyvä ripustusrakennestandardi on muuttunut aika paljon. Tämä standardi jaottelu, tämä PSK 73 koko sarja, niin tämä on ollut aika pitkään tämä työryhmä olemassa ja vuosittain on aika suurikin määrä uusia standardeja päivitetty ja julkaistu. Tuossa äsken jo kävin hieman tätä luettelua läpi, mutta ehkä jotain pientä tarkennusta tuohon edellä olevaan 7302 on muun muassa tämä lämpöliikkeen vaatima ennakko, niin sitä on tuotu näihin standardeihin mukaan. Ja paitsi että se on tähän 02 standardiin tullut, niin on myös siihen ohjainkannakkeeseen tullut hieman siihen osion tekstitäydennystä. Piirusmerkkejä on myös päivitelty useampaan otteeseen, eli nyt tällä hetkellä niin PSK:n putkiluokkien tämä koko sarja, niin se pitää sisällään, mitä nyt työryhmä on keksinyt, niin kaikki piirrosmerkit, että meillä on todella kattava setti näitä piirrosmerkkejä. Ehkä yhtenä vielä nostona, tuolla on nuo tasokannattimet, niitä on päivitelty useampaan otteeseen, eli sekin puoli pitäisi olla nyt päivitettynä, eli on lähinnä semmoisia kuva- ja pieniä taulukkopäivityksiä tullut. Joo, tässä oikeastaan tämänhetkinen tilanne noin lyhykäisyydessään. Kiitos Lasse. Ja tämäkin Kiitoksia. standardisarja 73 on esimerkki sitä, että ollaan kauan tehty standardia, rakennettu tätä standardisarjaa, ollaan täydennetty, ollaan parannettu käytettävyyttä ja sitä kautta näitä päivityksiä tehdään. Ja vastaamaan käyttäjien tarpeisiin. Kun näitä käytetään, niin palautetta tulee ja huomataan, että tarvitaan uutta tietoa ja päivitystä. Tuolla oli yksi kysymys tullut, eli jos minulla on jostain muusta kestomuovista tehty putki, voinko käyttää standardia PSK 7371? Muusta kestomuovista. Muusta muovilaadusta. Siinä varmaan tarkoitetaan muovilaatu. Standardi esittää yhtälöt myös, että miten lasketaan tai kannakevälejä, eli huolimatta siitä, että mikä se materiaali on, niin saat laskettua ne. Niiden yhtälöiden avulla on mahdollista käyttää myös muita laatuja. Kyllä. Sitten, onko tässä vastasit osittain, että onko suunnitteilla uusia kannakestandardeja? Joo. Oliko vielä jotain uusia, joita ei kerrottu tässä? Joo. Mulla on tuossa viimeisempänä tuossa slaidisarjassa niin ihan uusi kohde. Meillä on tämmöinen joustava tasokannatin suunnitteilla. Ei ole vielä aloitettu sen parissa, mutta tulossa on myös semmoinen. Hyvä. Kiitoksia Lasse. Kiitoksia. Tästä jatketaan eteenpäin. Seuraavana meillä on vuorossa tuosta työryhmästä PSK 09/5 Martin Holmström. Martin tulee esittelemään meidän päivitetyn standardin PSK 0902 sekä uuden standardin PSK 0903. Martin, ole hyvä. Kiitos.
Hei, nimeni on Martin Holmström Sainmel Oy:stä ja mä oon aloitteen tekijä näille uudelle standardeille. Ja me saatiin nopealla aikataululla Jukka Koistisen kanssa erittäin laaja työryhmä kasaan ja tulos on nyt nämä uudet standardit 0902 sekä 0903, joka korvaa vanhaa SFS 3701. Ja tässä on koko työryhmä. Niin kuin te huomaatte, on erittäin laaja koko kentältä Suomessa, erittäin pätevää porukkaa ja todella hyvä tiimihenki meillä on ollut läpi koko prosessi. Ja suurin muutos tähän 0902 on näitä GHS-symbolit, mikä aikaisemmin oli oranssi pohjalla, mustalla symbolit ja nykyään ne on valkoisella pohjalla, punaisella kehyksellä ja musta symboli. Se on ehkä se suurin muutos tälle standardille. Niin kuin täällä on muutama esimerkkejä. Liitteessä, koko standardissa löytyy liitteitä, missä on erilaisia opastemalleja, mikä voi käyttää ja siellä on nyt korvattu muun muassa, niin kuin äsken mainittu, näitä GHS-symboleita. Ja tämä on ehkä se tärkein ja uusin ja suurin muutos SFS 3701, kun on kumottu, ja tämä PSK 0903, kun korvaa sitä, se myöskin ohjaa, se on työryhmällä sovittiin ja käytiin läpi, että me on yrittänyt tai on tehnyt sen, että se on aika lailla samankaltainen kuin ISO 20561 putkistomerkintästandardi. Kun nykyään, kun ihmiset liikkuu todella paljon ympäri Eurooppaa ja suomalaiset isot yritykset, niillä on ympäri maailmaa tuotantolaitoksia ja ihmiset liikkuu, ja silloin on erittäin tärkeää, että prosessimerkintä on selkeä ja yhtenäinen ja hyvin havaittavissa. Ja ehkä suurin muutos tähän putkistomerkintään on ennen oli hapokset ja emäkset oli violettiväriset ja nykystandardilla hapokset ovat oranssiväriset ja emäkset on violettiväriset. Sitten lisäksi keskusteltiin sairaalateknisen yhdistyksen kanssa ja päätettiin, että pidetään vielä toistaiseksi tässä standardissa myöskin lääketieteellisen kaasujen putkistojen merkinnät mukana, mikä on havaittu olevan ihan hyvä ratkaisu. Täällä on muutama malleja, minkä tyyppisiä voisi käyttää, ja useimmiten kaikki teollisuudet, niillä on omat prosessimerkintästandardit ja todella paljon on otettu tämä 903 vastaan erittäin hyvin, ja keväällä jo me ollaan muun muassa toimitettu kemian teollisuudelle tämän standardin mukaan putkistomerkintöjä. Onko kysymyksiä tullut, Jukka? Hyvä, kiitos Martin, ja kiitos ensinnäkin siitä, että teit silloin aloitteen. Sähän olit jo päivittämässä tämän standardin silloin edellistä painosta jo tuota PSK:ssa. Ja nyt sä oot ensin rintamassa siellä saamassa palautetta käyttäjiltä, eli miten standardi toimii. Ja tähän liittyykin ehkä se, että sä sivusit sitä jo tuossa, mutta näetkö jo sitä, että tämän uuden 0902 ja 3 mukaisia merkintöjä otetaan tuolla teollisuudessa käyttöön? Kyllä on. Silloin jo edellistä otettiin erittäin hyvin vastaan ja
sanotaan, että viikoittain meille otetaan teollisuusyhteys meille päin ja aina viitataan joko 20560 standardin tai sitten PSK 0903 tai PSK 0902 standardin. Ja jo aikaisemminkin. Ja me myöskin panostamme meidän markkinointiin ja viesteihin eri tavalla. Me panostetaan todella, että tämä saa hyvin niin kuin markkinointia ja hyvin vastaanottoja, ja se on saanut todella hyvä vastaanotto teollisuudessa minusta. Kyllä, kiitos. Tämähän on yksi esimerkki standardeista, jossa me sivutaan sanaa turvallisuus, mutta sanotaan, että merkinnät, laitemerkinnät ja turvallisuusmerkinnät, nehän on aivan ensiarvoisen tärkeitä, että ne on yhtenäisiä teollisuudessa. Kyllä, ja selkeitä ja ei liikaa, eikä niin kuin englanniksi sanotaan, että less is more. Se on todella tärkeää, mutta että ne on selkeää ja hyvin havaittavissa. Se edesauttaa prosessihenkilöitä, vähennetään työtapaturmia, kun on hyvin merkattu vaarallisia alueita, vaarallisia aineita ja niin edelleen. Että se on todella tärkeä työ ja tärkeä asia. Kyllä. Ja työryhmään ei koskaan lakkautettu, vaan työryhmä on toistaiseksi tauolla, kunnes uusia päivitystarpeita ilmenee. Joo, on ilmennyt jo, että me seuraavaksi mä luulen, että me täytyy rakentaa uusi työryhmä ja voidaan käydä läpi SFS 5491, kun koskee säilömerkinnät. Kyllä. Että ne tulee olemaan enemmän niin kuin Euroopan laajuisen ison standardin mukaan. Hyvä. Kiitos Martin. Tästä jatkamme seuraavan osan. Kiitos. Anteeksi, täällä on tullut vielä täällä tuli yksi kysymys vielä lisää, eli sä osittain jo vastasit tähän, että perustuvatko 09023 kansainvälisiin standardeihin? Perustuu. Se on meidän yrityksen yksi yhteistyökumppani istuu iso organisaatiossa Hollannissa, ja meillä on heidän kanssaan tiivi yhteistyö sekä laivateollisuuspuolella että teollisuuspuolella, maateollisuuden puolella. Ja sen takia just tätä rakennettiin ISO 20560 ympäri tämä uusi standardi. Eli että me saadaan Euroopan yhtenäinen ja samat merkinnät ympäri Eurooppaa ja maailmaa. Kyllä, ja itse asiassa meillähän sivuttiin muitakin niin kuin eurooppalaisia ja kansainvälisiä standardeja siellä kyllä vielä lisäksi, että kaikilta soveltuvin osin. Kyllä. Hyvä, nyt uudestaan. Kiitos Martti. Kiitos Jukka. Hyvä. Ja kiitos koko työryhmälle ja hyvää kesää kaikille. Seuraavana meillä on vuorossa PSK 67 teollisuushydrauliikan standardisarja, ja sieltä meillä tulee esittelemään standardit ja uuden käsikirjan Ari Oinonen työryhmästä PSK 67/5. Ari, ole hyvä. Kiitos Jukka. Minä olen Ari Oinonen ja tulen yrityksestä nimeltä Dunlop Highflex Oy ja toimin siellä myyntijohtajana. Tätä ennen minä olin siellä GS Hydrolla töissä ja sitä ennen 20 vuotta Parker Hannifin Oyssä. Ja tämä meidän päivitetyt teollisuushydrauliikan standardit, se on tehty yhteen käsikirjaan, joka kulkee nimellä PSK-käsikirja 1. Ja työryhmänä on 67/5 ja tuo riitoinen tarkoittaa sitä, että tämähän on 5. päivitys. Tuossa tuo työryhmä, jota haluan kiitollisuudella kiittää suuresti ja hyvästä työstä. Siellä on Pekkaa Veli-Mattia, Juha-Pekkaa, Juha Lahtista, Valmet Oyltä eläköitynyt asiantuntija. Kiitos Juha siitä rakkaudesta hydrauliikkaan, jotta olit mukana. Petri, Eemu ja Pekka ja Jukka mukana tässä työryhmässä. Ja työryhmä on tällä hetkellä tauolla ja katsotaan, mitä sitten saadaan
jatkossa aikaiseksi. Ja työryhmään toivotaan uusia jäseniä hydrauliikkapuolelta. Ote tästä 5. painoksen esipuheesta, eli hydrauliikkateknisen toimikunnan pitkäaikainen, nyt jo eläköityneen ja myös aikaisemmin työryhmä 67-2 toimineen Jari Rinkisen kanssa sanoja lainataksemme: tämä työn tulos on nyt käsissäsi. Käytä standardisarjaa taiten ja perehdy siihen syvällisesti. Siihen se on tottunut jo valmisteluvaiheessa. Ja tähän voisin sitten tämän nykyisen työryhmän puolesta kertoa, että työryhmä on viettänyt hikisiä tunteja aika paljon ja sitten siinä on pari pandemiakin ollut välissä ja työryhmän työ aloitettiin 2019 ja kokonaan se saatiin tehtyä loppuvuodesta 2023. No sitten tämä soveltamisala, mitä tämä teollisuushydrauliikan suunnittelu ja hankinta 5. painos pitää sisällä. Tähän käsittelee teollisuushydrauliikan järjestelmä suunnittelua, hankintaa, käyttöönottoa ja kunnossapitoa. Ja sitten rajaukset, mitä tähän tulee, niin standardisarja ei käsittele pienempiä kuin 50 litran säiliötilavuudelta olevien konekojen järjestelmiä, eikä kaikilta osin suljetun piirin teollisuusvoimansiirron järjestelmiä. Sitten me ei oteta kantaa korkeapainehydrauliikkaa, minkä paineet nousee yli 420 baaria, eikä myöskään oteta kantaa vaikeasti syttyvien hydrauliikkaöljyjen valintaan, elintarvikekäyttöön hyväksyttyjen öljyjen valintaan sekä vesihydrauliikkajärjestelmän erityisominaisuuksiin. No joo, sitten tämä 5. painos, tähän käsittelee hyvin kattavasti lähes koko teollisuushydrauliikkajärjestelmän elinkaarta. Ja tämän tavoitteenahan on, että me saadaan tästä hyvinkin toimiva ja yksinkertainen ja vuodoton, varmasti toimiva 24/7. Ja tämä käsikirja on nyt tässä, PSK 1. Tämä on 161-sivuinen standardikäsikirja, jota kannattaa hyödyntää, kun suunnittelee ja hankkii teollisuushydrauliikkajärjestelmiä. Käsikirja on kaksikielinen ja tämä käsikirja sisältää 11 teollisuushydrauliikkastandardia, PSK-standardia. No käydään läpi pikkusen sitten näitä otsikoita, mitä tämä pitää sisällään. Eli tämä PSK 6701 on hydrauliikka nesteen valinta ja hankinta. Ja tämä on 30-sivuinen tietopaketti hydrauliikkaöljystä. Siellä käydään läpi muun muassa nämä päätehtävät ja käyttöolosuhteet ja viskositeettiluokat ja niin edespäin. No sitten jos mennään suoraan tähän PSK 602, joka tottelee nimeä suunnittelun lähtökohdat, siinä on näitä yleisohjeita, turvallisuustekijöitä, turvallista erottamista, toimitusta, käyttöönottoja. Tämä standardi on 11 sivuna. Ja sitten me mennäänkin jo tähän PSK 6703, hydrauliikkakoneikon sijoitus. Tuleeko sille koneikolle oma huone vai laitetaanko se avotilaan ja muut tilat ja viittaukset. Ja tämä on 5-sivuinen standardi. Sitten jo hypätään tähän PSK 6704 järjestelmän perussuunnittelu. No totta kai tässä käydään järjestelmän perussuunnittelun vaiheet läpi yksityiskohtaisesti. Siellä on nämä pääsuuret ja mitottaminen ja energian talteenotto ja turvallisuutta käydään läpi ja säiliön kokoa. Ja tämä on 9-sivuinen standardi. Sitten pompattiin jo tähän 6705 järjestelmän komponentit. Tämä onkin sitten jo vähän pitempi. Tämä on 20-sivuinen standardi. Tässä tietysti käydään läpi nämä järjestelmän komponentit ja komponenttien valinnassa huomioon otettavat asiat, muun muassa materiaalit ja huolto- ja kunnossapidettävyys, joka on erittäin tärkeää noille komponenteille, jos ne toimii 24/7. Sitten mennäänkin tähän 6706. Tämä on putkistot ja letkustot, tuttavallisemmin johdinkomponentit. Tämä on 16-sivuinen standardi ja tässähän viitataan hirveän paljon kansainvälisiin standardeihin, että tässä on vino erilaisia letkustandardeja, letkuliitistandardeja, putkistandardeja ja niin edespäin. Tässä käydään läpi tätä vuodottomuutta, miten se voidaan saavuttaa, putkiliittimet, laipat oikein asennettuna, kannakointi, putkivärähtelyt ja lämpölaajennukset ja tietenkin asennus.
Sitten popattiin jo tänne PSK 6707 kunnossapidettävyyteen, komponenttien kunnossapidettävyys. Tässä haetaan sitä turvallisuutta, turvaerottamista ja käydään läpi sitä koneikkoa ja veden erotusta, ilman erotusta. Ja tämä on 25-sivuinen PSK-standardi, erittäin laaja paketti kunnossapidosta ja pidettävyydestä. Ja sitten mennään tuohon PSK 6708, joka kulkee nimellä dokumentointi ja ohjeet, ja jälleen kerran 16-sivuinen. Tässä nyt tietysti käydään nämä turvastandardit läpi, konedirektiivit ja mitä osiot sieltä pitää olla sitten, ja hydrauliikkakaaviot, laitteen sijoituspiirustukset ja niin edespäin. Käyttäjät, huolto-ohjeet ja muut dokumentit ja kenttämerkinnät, kun äsken puhuttiin merkinnöistä. Sitten on hyvättiin jo tänne 6709 käyttöönotto. Tämä on 7-sivuinen PSK-standardi. Eli täällä puhutaan nyt huuhtelusta ennen toimitusta, valmistuksen jälkeen, asennuksen jälkeen ja tehdastestausta käydään läpi ja koulutusta ja vastaanotto- ja määräaikaishuuhtelua. No sitten mennäänkin mielenkiintoiseen aiheeseen, nämä PSK 6710 hankinta-asiakirjat 3-sivuna. Ja tässähän noudatetaan pääasiassa näitä PSK 2601 tai 2602 tai sitten kummanko osapuolen sopimuspohjaa käytetään. Ja sitten tietysti sopimusosapuolet sopii niistä asioista, jotka poikkeavat näistä standardeista yhteisesti. Ettei tule sitten jälkikäteen mitään riitoja tai kinoja. Menee jotenkin pieleen. Ja hankinta-asiakirjat jatkuu, niin näitähän on sitten jonin verran ja paljon siinä nipussa mukana, mitä siellä pitää sitten olla mukana. Muun muassa yllätys, hinta, erittely, takuohjeet ja sitten tietysti nämä toimitusaikataulut ja niin edespäin. CE-merkinnät mukaan luettuna. Ja aina hyvin tärkeää tämä nykyään tämä ympäristösuojelu ja varaosat ja tarkastukset. Viimeisempänä, mutta ei vähäisemmänä, on sitten tämä tekninen erittely. Tämä on liite 1. Hydrauliikkajärjestelmän tekninen 5-sivuinen erittely, eli tuttavallisemmin käytetään nimitystä esitietolomakkeet. Tämä on syytä täyttää huolella ja perehtyä siihen syvällisesti, niin kuin tuossa Jari Rinkisen aloituspuheessa oli jo maininta. Tämä kannattaa tehdä erittäin huolella, että sopimusosapuolet on ihan yhtä mieltä sitä aiheesta, mitä siinä on sovittu ja mitä siinä käytetään. Ja tässäpä tämä minun esitelmäni oli kokonaisuudessaan. Onko tullut kysyttävää? Kiitos Ari. Tuolla työryhmä on aika intensiivisesti käynyt läpi, sanotaan, että jokaisen sanan, jokaisen virkkeen, jokaisen lauseen tuossa. Kyllä, ja pilkutkin on nyt kohdallaan kyllä. Tuossa standardisarjassa. Ja tämä seuraava kysymys liittyy itse asiassa siihen, eli että mitä osaa standardisarjasta tai mitä standardeja on päivitetty eniten tai mihin tarvittiin eniten työpanosta? No kyllä se tuohon kunnossapitoon ja sitten tähän öljystandardeihin, niihin käytettiin eniten aikaa tällä kertaa. Mutta täytyy myös sanoa, että esimerkiksi tuo 609, niin 6709, niin siihen käytettiin myös paljon aikaa. Että vaikea tässä yksilöidä sitä, että mitenkä paljon tunneissa ollaan käyty läpi, mutta tarkkaa työtä tehtiin tällä kertaa. Ja päivitystarve tulee seuraavan kerran arvioisin noin 5 vuoden sisällä. Eli tämä työpanos ja tämä työryhmä jatkaa toivottavasti hamaan tappiin saakka. Tämähän on jo nytten noin reilu 20 vuotta, miten minäkin olen tässä mukana ollut. 20 vuotta. Voiko sanoa, opitko paljon uutta tämän työryhmän aikana? No satuin kyllä nyt törmäämään niin hyvin ammattimiehiin, että opin. Ja tämä Juha Lahtinen eläköitynyt asiantuntija, että kyllä heiltä täytyy sanoa, että oli ilo katsella ja kuunnella ja varsinkin oppia, että kyllä oli kiva matka tämä. Toimiiko tämä käsikirja 1 tai tämä standardisarja myös oppikirjana? Mieluusti toivoisin näin. Toimii. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia Ari. Me jatketaan tästä seuraavaan osioon. Kiitoksia ja kiitoksia kaikille ja hyvää kesää myös minun puolesta. Hyvä. Moikka. Kiitos Ari. Sitten siirrytään seuraavaan osioon, eli seuraavana
meidän uusi standardi PSK 4901, eli painelaitteiden hyvä konepajakäytäntö. Ja Olli-Pekka alias OP Joronen tulee meiltä PSK-standardisoinnista esittelemään tämän standardin. OP, ole hyvä. Kiitos Jukka. Joo, uudestaan hyvää aamupäivää tai hyvää päivää. Tosiaan toinen standardi, minkä olen tullut tänne esittelemään, on aivan uusi standardi 4901, mikä nimensä mukaisesti keskittyy määrittelemään, mitä tarkoittaa hyvä konepajakäytäntö. Tämä standardi on laadittu työryhmän 49/4 toimesta, mikä on keskittynyt ylipäätään tällaisiin painelaitelainsäädäntöön liittyviin standardisointikohteisiin. Ja tämä kyseinen standardi sopii erinomaisesti tälle työryhmälle ja kiitos siitä myös tästä standardista tälle työryhmälle, missä on vahva edustus viranomaisia, tarkastuslaitoksia ja valmistavaa teollisuutta ja myöskin muita standardisointiin keskittyneitä laitoksia, kuten nyt vaikka Metsta tässä nimilistalla Mika Vartiaisen edustamana. Miksi tällainen standardi on katsottu tarpeelliseksi tehdä? Syy on siinä, että nykyinen painelaitelainsäädäntö käyttää sujuvasti termiä hyvä konepajakäytäntö. Laissa tai lain soveltamisohjeissa tämä termi on esitetty siten, että se tarkoittaa periaatteessa missä tahansa EU-jäsenvaltiossa noudatettavaa hyvää käytäntöä, mitä tulee konepajatyöhön, mutta kuten jokaiselle varmaan on selvää, niin se jättää aika epämääräiseksi tämän termin todellisen merkityksen ja siksi sitten tämä standardi katsottiin tarpeelliseksi laatia, eli ajatuksena on selventää sitä, mitä työryhmän mielestä Suomessa hyvällä konepajakäytännöllä voitaisiin tarkoittaa. Sanon voitaisiin tarkoittaa, koska sehän jää nyt sitten jäsenkunnan ja muiden yritysten harkintaan ja valinnaksi, että alkaavatko he viittaamaan kenties tähän standardiin erilaisissa kohteissa siltä osin, kun on sovittu, että noudatetaan sitä niin sanottua hyvää konepajakäytäntöä. Itse määrittelyn lisäksi ja myöskin kertoisin tai mielelläni mainitsen tässä sen, että standardin loppuun opastaviin tietoihin on koottu kaikki tiedossa olevat viittaukset, on sitten kysymyksessä painelaitelaki tai painelaitteita käsittelevä standardi, asetus tai mikä tahansa tällainen virallinen dokumentti, missä tämä termi esiintyy, niin jokainen voi sitten opastavien tietojen kautta niin vähän palauttaa mieleen, että mistä tässä nyt oikein puhutaan, minkälaisissa yhteyksissä tätä termiä käytetään, jonka takia nyt sitten tällainen sille termille paremman kuvauksen antamiseen tämä standardi tähtää. Standardissa käsitellään hyvää konepajakäytäntöä materiaalien, valmistuksen ja totta kai myös tarkastusten ja sitten dokumentoinnin suhteen. Ja kaikkiin näihin kohtiin pyritään antamaan sitten se työryhmän ajatus, mitä kunkin näiden kohdalla sitten
miten asioita pitäisi tehdä, mitä asioita tulee huomioida ja niin poispäin. Mitä sitten tässä standardissa painelaitteella tarkoitetaan, niin tämä standardi on hyvin, tai soveltamisala on laaja, eli periaatteessa halutaan tai katsotaan, että tämä soveltuu kaikkiin laitteisiin, missä esiintyy painetta, on se sitten yli tämän painelaitelainsäädännön esittämän puolen baarin rajan tai onko se sitten pienempi se paine, eli kunhan laitteessa on vähänkin painetta, niin tämän standardin periaatteita ja ohjeita voidaan vallan hyvin soveltaa. Lähtökohtaisesti tämä soveltuu siis putkistoihin ja paineellisiin laitteisiin. Okei, tarkoituksella kyllä painotetaan tekstissäkin säiliötyyppisiä laitteita, mutta lämmönvaihtimia ja näin poispäin, mutta voidaan samoja periaatteita soveltaa hyvin laajaan skaalaan erilaisia laitteita. Ihan kaikkia laitteita ei kuitenkaan tässä tekstissä ole voitu ottaa huomioon, lähinnä niiden erikoislaatuisuuden vuoksi ja toisaalta sitten, että meillä on järjestelmiä, missä sitten on muuta lainsäädäntöä kuin tämä painelaitteita ohjaava lainsäädäntö, joten ne on jätetty tästä standardista ulkopuolelle ja näitä on nyt sitten kattilat esimerkkinä ja sitten esimerkiksi maakaasujärjestelmät ja juuri siitä syystä, että niitä koskee sitten moninaiset muut vaatimukset ja ei ollut tarkoituksenmukaista sisällyttää tähän samaan standardiin. Nyt sitten itse tämän termin sisältöön, niin kuin työryhmä on sitä tässä standardissa kuvannut, eli mitä me katsomme tämän hyvän konepajakäytännön edellyttävän, niin näiltä mainituilta materiaaleilta, valmistukselta kuin tarkastukseltakin. Ja ne voivat tuntua ne standardissa esitetyt vaatimukset tiukoilta, mutta kyllä työryhmässä on vakaa käsitys, että ne eivät ole liian tiukkoja, niiden ei uskota aikaansaavan ylimääräisiä tarpeettomia kustannuksia millään toimialalla, mutta kuitenkin antavat niin kuin hyviä periaatteita ja käytäntöjä, joita tulisi periaatteessa missä tahansa konepajassa, mikä katsoo olevansa laadukas valmistaja, niin ne todennäköisesti ovat jo muutoinkin käytännössä ja on sitten kohteessa varsinainen hyvän konepajakäytännön piiriin lainsäädäntömielessä kuuluva painelaite tai ei. Ja tästä esimerkkinä muun muassa nyt tämä paljon yleensä kustannuksiin vaikuttava rikkomaton aineenkoetus, eli NDT-testaukset valmiille tuotteille tai puolivalmisteille, niin työryhmän mielestä niin näille riittää lähtökohtaisesti silmämääräinen tarkastus, mutta standardi myöskin jättää monessa kohti portin auki, eli tilaaja ja toimittaja voivat sitten vapaasti sopia kenties tiukemmista vaatimuksista, mutta työryhmän mielestä se on sitten jo ehkä hyvä konepajakäytäntö plus-arvoinen tuote, mistä puhutaan. Työryhmällähän on ollut ja on edelleen muitakin työkohteita ja tässä on nyt sitten mainittu PSK 4902 ja
tämä onkin sitten mielenkiintoinen standardi, kun se valmistuu. Tarkoitus on korvata nykyinen SFS 3333 standardi ja katsotaan, miten siinä käy vai syntyykö kenties epätoivottava tilanne, että Suomessa on sitten 2 samaa aihetta käsittelevää standardia, mutta palataan siihen myöhemmin. Mutta sitten mielenkiintoinen suunnitteilla oleva uusi työkohde on 4903, eli painelaitteiden korjaus. Ja kaikkea muutakin on suunnitteilla, mutta niistä sitten enemmän toisella kertaa. Ja kiitoksia ja hyvää kesää myös minun puolesta kuulijoille. Kiitos OP. Täällä oli tullut ainakin yksi kysymys tässä luennon aikana, eli voiko standardia PSK 4901 käyttää esimerkiksi hankintasopimuksen liitteenä? Vallan mainiosti. Silloin tietysti täytyy muistaa, että standardissa on todellakin kohtia, missä tarkemmat vaatimukset tai lisävaatimukset jätetään toimittajan ja tilaajan väliseksi, joten jos standardiin viitataan, niin sitten on syytä kyllä käsitellä tällaiset, sanoisiko avoimeksi jätetyt kohdat standardissa, mutta muutoin niin vallan mainiosti. Lähtökohtaisesti standardi on kyllä kuitenkin tehty, sanoisinko, tunnustelemaan maaperää, että löytyykö sellaista yhteisymmärrystä suomalaisesta teollisuudesta, että meillä olisi todellakin yhtenäinen kuva, käsitys, mitä tämä termin taakse kätkeytyy. Hyvä. Muita kysymyksiä ei tullut, niin jatketaan tästä eteenpäin seuraavan Kiitoksia. luennon osalta. Kiitos OP. Seuraavana meillä on vuorossa viimeinen standardiesittely ennen muita yleisiä PSK-asioita. Eli Henrik Talpakka tulee tuolta työryhmästä 78/7 esittelemään uuden standardin PSK 6400, eli laippaliitosten asentaminen. Henrik, ole hyvä. Kiitos Jukka. Eli paras on jätetty viimeiseksi. Henrik Talpakka tiivistetekniikalta. Ja laippaliitosten asentaminen on tämän standardin aiheena. Eli työryhmässä on ollut mukana eri aloilta porukkaa. Et siellä on ollut suunnittelijoita, laitosten puolelta ihmisiä, valmistavista yrityksistä ja sitten vielä tiivistepuolelta toimijoita. Et tätä kautta saatu paljon erilaista ääntä tuohon standardiin. Ja kiitos kaikille, jotka tätä standardia oli laatimassa. Et varsinkin kiitos OPlle, kun olit mukana sihteerinä niin sanotusti vetämässä meidän ryhmää eteenpäin. Eli tämä standardi aloitettiin tyhjästä, että tämmöistä ei ollut ennen ja EN-standardit ei hirveästi kerro mitään liittyen tiivisteisiin ja niiden asentamiseen, vaan enemmän siellä puhutaan mitoituksista, suunnittelusta, mutta sitten asentaminen on jätetty laitoksille, asentajille itselleen ja tämä standardi pyrkii sitten avaamaan sitä, että miten nämä asennukset pitäisi tehdä ja pyrittiin luomaan tämmöinen jonkinnäköinen ensimmäinen versio, mitä sitten lähdetään toivottavasti kehittämään sen mukaan, että mitä tulee kommentteja ja mitä porukka on siitä mieltä. Eli tavoitteena on tehdä mahdollisimman turvallinen, tiivis ja huoltovapaa laippaliitos. Ja ketä tämä standardi koskettaa, niin asentajat, töiden valvojat ja suunnittelijat, niin niiden pitäisi olla kiinnostuneita siitä, että asennukset myös tehdään tiettyjen vaatimusten mukaan. Ja
missä tätä pystyy käyttämään, niin painelaitteissa, niiden putkistoissa, kemikaalilaitteet, niiden putkistot, niissä on myös samat vaatimukset monesti kuin painelaitteissa. Ja tiivistepuolelta niin oletetaan, että käytetään tasotiivisteitä, eli levytiivisteet, niin sanotusti laippatiivisteet, spiraalitiivisteet ja kampaprofiilit on se, mitä tämä standardi koskettelee. Kiristysmomentteja tässä standardissa ei kerrota, mutta että muistutuksena, että ne löytyy tuosta PSK 6403 standardista. Ja nostona tästä standardista ehkä nuo erilaiset liitteet. Eli ruuvien kiristysjärjestykset kerrottu liitteissä, että eri kokoisille laipoille erilaisia kiristysjärjestyksiä. Esimerkki laippakortista on myös liitteenä, että monet yritykset vaatii, että kun laippaliitos on valmiiksi asennettu, niin liitokseen laitetaan laippakortti. Että se kortti kertoo, että milloin se asennus on tehty, mitä momentteja on käytetty, millä päivämäärällä ja kuka on ollut tekijänä. Asennuspöytäkirjat, eli liitosten dokumentoinnit, hyvin tärkeä osa kriittisiä laippaliitoksia. Ja sitten siellä on myös liitteinä asennuksen tarkastuslistaa, että mitä pitää tsekata siitä asennuksesta, että se on tehty oppien mukaan. Ja sitten myös luotu tämmöinen liite asennusvirheistä, eli se, että minkälaisia virheitä voi olla spekulatiivisesti ja miten niitä sitten lähtee sen pohjalta korjailemaan. Ja seuraava standardikohde, mitä tässä ryhmässä aletaan tekemään, on laippaliitoksen suunnittelu, mitoitus ja hitsaus, eli putkistosuunnittelun kannalta. Ja siinä on jo ensimmäisiä askeleita otettu ja toivottavasti saadaan jonkinnäköinen standardi aikaan siitä. Kiitos. Ei tässä sen kummempaa omalta osaltani. Kiitos Henrik. Ja sulla on pitkä kokemus laippaliitoksista ja yhdestä oleellisesta asiasta niihin liittyen, eli tiivisteistä myös. Ja nyt ei lähdetä sitä, mutta tässä tullut yksi kysymys, eli soveltuuko tämä standardi ohjeena kaikkiin laippaliitoksiin? Soveltuu mun mielestä. Eli tässä on paljon, mitä pystyy käyttämään. Eli standardi ottaa huomioon, minkälaiset vauriot on hyväksyttyjä tiivistepinnoilla. Ja että miten vinoon asennuksen saa tehdä, niin jälkikiristys, linjaus, kaikki tämmöinen käydään läpi tuossa standardissa. Ja ne on oleellisia kaikkien laippaliitosten kannalta. Suosittelen, että ihan sama, että minkälainen laippaliitos on kyseessä, niin kannattaa ainakin vilkaista tätä. Sitten sulla on kokemusta myös laippaliitoskoulutuksista. Voisiko tämä standardi toimia myös koulutuksen tukena? Ehdottomasti. Eli täällä käydään niitä samoja asioita, mitä koulutuksessakin pitäisi käydä läpi, että liittyen laippaliitoksen asentamiseen. Että miten asennus tehdään oikein ja miten se tehdään turvallisesti. Että varsinkin asentaminen ja purkaminen on se oikeastaan vaarallisin vaihe. Yleensä suurin osa onnettomuuksista tapahtuu purkuvaiheessa, niin näitä asioita käydään tässä standardissa läpi. Hyvä, kiitoksia. Kiitos Henrik. Ja tästä mennään eteenpäin silleen, että mulla oli tuolla unohtunut aikaisemmasta aamupäivän osuudesta esitellä toi meidän standardiohje. Eli käyn läpi tässä ensin PSK-standardiohjeen. Ja tämä standardiohje julkaistiin viime vuoden aikana PSK:ssa. Tämä on yksivuinen dokumentti ja oikeastaan toi meidän otsikko tarkoitus, tulkinta ja soveltaminen kertovat kaikki tästä ohjeesta. Eli miten PSK-standardeja käytetään. Löytyy tuolta meidän kotisivuilta, sieltä standardit-sivuilta oikeanpuoleisin linkki sieltä, missä kerrotaan oleelliset asiat. Ja mitä täällä tuodaan esille?
Eli missä standardia on tarkoitettu sovellettavaksi, miten sitä on tarkoitettu sovellettavaksi, miten sitä ei käytetä. Tuolla lopussa käyn aika lyhyesti tämän läpi, koska tämä on tarkoitus, että kaikki standardien käyttäjät, teidän velvollisuus on tutustua tähän ohjeeseen, kun käytätte standardia. Tärkeitä asioita, poimintoja muun muassa tästä ohjeesta on viitestandardit. PSK-standardeissa viitataan lukuisiin muihin standardeihin. Nämä viitestandardit, ja se tarkoittaa, että niiden sisältö voi muuttua, ja se voi vaikuttaa oleellisesti PSK-standardienkin sisältöön. Se on käyttäjän vastuulla käydä läpi kaikki viitestandardit ja tarkastaa käyttöhetkellä, onko niistä vaikutuksia sen standardin käyttöön. Luonnollisesti PSK tekee parhaansa, että me päivitetään PSK-standardeja aina, kun viitestandardit muuttuvat olennaisilta osin. Sitten toinen. Meidän standardit sisältää erilaisia liitteitä, niin sanottuja templateja, malliesimerkkejä, ja ne on tarkoitettu ne malliesimerkit vain esimerkeiksi. Ja yleensä se esimerkkisana siellä kerrotaan selkeästi. Ja se esimerkkisisältö, esimerkkisana viittaa siihen, että käyttäjän on muokattava kyseiset standardit omaan käyttöönsä tapauskohtaisesti. Kiitos. Olisiko tästä standardiohjeesta kysymyksiä ennen kuin menen vielä yleisiin PSK-asioihin? Hyvä. Jos ei muita kysymyksiä, lähdetään sitten eteenpäin. Eli vielä lopuksi yleisiä PSK-asioita. Vielä tässä muistutan, että tämä webinaari-tallenne julkaistaan PSK:n kotisivuilla ja PSK:n YouTube-kanavalla. Ja sieltä voi käydä niin kuin vielä poimimassa luennoitsijakohtaisella aikaleiman-linkillä sen itseä kiinnostavan luennon. Sitten PSK kehittää työryhmätoimintaansa, joka on se meidän toiminnan leijonan osa. Me järjestetään seuraava työryhmätoiminnan kehityskokous 19. syyskuuta Helsingissä ja kehitetään konkreettisten kehitysideoiden kautta ja seurataan niiden kehitystä. Mukana työryhmien puheenjohtajat, muita PSK-aktiiveja. Sitten PSK:n syyskokous järjestetään torstaina 21. päivä marraskuuta tuolla Bottalla eli Ostrobotnia talossa Helsingissä. Meidän seuraava kevätseminaari on ensi vuoden keväänä 24. päivä huhtikuuta Helsingin pörssitalolla ja nyt meillä on vuorossa projektitoiminnan 13. osa ja teemana on tietoturva projektissa. Yleisesti, miten PSK tiedottaa toiminnastaan? Tuolla on meidän pääasialliset tiedotuskanavat ja oikealla oikeastaan se tällä hetkellä tehokkain ainakin tuntuu, että sitä luetaan paljon tuo meidän LinkedIn-kanava. Eli kaikista uusista PSK-standardeista, tärkeistä tapahtumista me tiedotetaan tuolla LinkedInissä. Eli seuratkaa meitä LinkedInissä, niin saatte aina uudet päivitykset PSK:n toiminnasta. PSK:n kotisivuilla kerrotaan tapahtumat, lausunnolla olevat standardit, uudet ja päivitetyt ja korjatut standardit. Ja myös meidän tapahtumista. Keskitetysti kaikki asiat löytyy sieltä. PSK lähettää tiedotteita 4 kertaa vuodessa ja liittymällä tiedotejakeluun saa tämän tiedotteen. Sitten lisäksi kaikki PSK-videotuotanto julkaistaan tuolla meidän YouTube-kanavalla. Olisiko tässä vaiheessa vielä PSK-yleisiin asioihin kysymyksiä? Eli täällä on tullut yksi kysymys, voiko PSK:n kevätseminaariin jo ilmoittautua? Ei voi vielä, me julkaistaan ilmoittautumislinkki tuonne kevätseminaariin tuossa syksyn puolella, kun me saadaan toi seminaariohjelma valmiiksi. Tällä hetkellä voi ilmoittautua jo PSK:n syyskokoukseen.
Olisiko muita kysymyksiä? Jos ei muita kysymyksiä, niin mä voisin kutsua tässä vaiheessa. Täällä oli tullut ainakin yksi kysymys sellainen, johon ei ehditty vastata tuossa standardi-esittelyn aikana, eli se liittyy tuohon työturvallisuuden peruskoulutukseen. Eli kutsusin täällä paikalla on vielä toi Keijo Heikkinen, eli Keijo, voisitko tulla paikalle, niin teen täältä noston ja referoin tätä kysymystä, ja jos vastaat parhaasi mukaan, ja minä autan tässä. No niin, kyllä. Eli täällä on tällainen kysymys, luen sen oikeastaan sanatarkasti, että mikä teidän mielestä on se selkein ero työturvallisuuskoulutuksiin, koska kouluttajahan vaikuttaa tosi paljon siihen, millainen koulutuksen sisältö on laadullisesti. Nyt, jos sertifiointi on suositus, niin tässähän on sama tilanne sisällön suhteen. Toki, jos yritykset tulevat vaatimaan sertifioitua koulutussapluunaa, olen kysynyt parilta sertifiointilaitokselta tästä, ja heillä ei ole ollut tietoa, miten tämän sertifioinnin olisi tarkoitus tehdä. Eli tässä oli vähän toteamista, vähän kysymystä, mutta varmaan saadaan kiinni tästä, Keijo, eli voitko vastata? Joo, eli kyllä tässä tilannehan on se, että kun mietitään niin tätä asiaa, miksi tämä työturvastandardityöryhmä perustettiin, niin sehän lähti siitä, että kentällä oli nimenomaan tyytymättömyyttä siihen koulutuksien erilaisuuteen, eri tasoisuuteen. Työn tilaajat, vastuuhenkilöt eivät tienneet sitä, että millainen koulutus kyseisellä työntekijällä on, ja näin ollen ollaan lähdetty rakentamaan tämä työturvastandardi. Eli standardi nimenomaan luo sen pohjan, minimivaatimukset sille kokonaisuudelle päivän koulutuksiin liittyen, niin mä näen sen, että se luo meille ne yhteiset pelisäännöt niin kouluttajille kuin myöskin tilaajille ja työturvallisuudesta vastaaville henkilöille. Ja tähän jatkan sitten myöskin, kun oli puhe tuosta standardin toimijoista, niin kyllä standardi määrittelee selkeästi ne asiat sinne, kertoo toimintatavat, järjestämispuitteet, ja näin ollen kyllä pätevät sertifiointilaitokset kyllä kykenevät sertifioimaan kyseisen standardin pohjalta koulutukset. Kiitos. Ihan samaa mieltä. Ja vielä korostan tässä, että PSK ei ota kantaa tähän sertifiointiin. Me otetaan se kyllä ilolla vastaan, jos tällainen sertifiointikäytäntö tulee voimaan, tai varsinkin, että jos saadaan jossain vaiheessa teollisuudessa voimaan sellainen yleinen ja yhtenäinen se sertifiointijärjestelmä. Sitten täällä oli seuraava kysymys, minkä mittainen ja hintainen tämä koulutus on? TTK:lla taitaa olla 7 tuntia. Joo, eli standardihan määrittelee näille 3 koulutusmuodolle käytettävän minimiajan, ja siellä mennään sillä tavalla, että tämä perinteinen luokkakoulutus, niin se on esitetty 7 × 45 minuuttisena, eli tarkoittaa käytännössä päivän koulutusta. Samaten myöskin tämä etäkoulutus, joka tehdään sitten Teams-tyyppisesti, niin siinä on myöskin tämä 7 × 45 minuuttia, eli päivän mittaisena koulutuksena. Ja sitten kun puhutaan tästä online-koulutuksesta, niin siellä sitten vähimmäisvaatimus on 4 tuntia plus sitten loppukoe. Ja se, että kuinka sitten koulutuspalvelustuottajat hinnoittelevat tuotteensa, niin se on jokaisen toimijan sitten oma tehtävä tehdä se ja esittää. Kyllä. Sitten täällä oli vielä samasta aiheesta kysymys, että onko TTK teidän jäsen, eli TTK on PSK-standardisointiyhdistyksen jäsen ja myös meidän työryhmä 683 jäsen. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Niin, sitten täällä oli vielä yksi kysymys, eli korvaako tämä TTK:n työturvallisuuskortti vai tuleeko KO-kortin rinnalle? No kyllähän tilanne on se, että tämä standardi antaa pohjan jokaiselle koulutustoimijalle tehdä oma koulutusohjelma, ja työturvakortti varmaan tulee olemaan ja kyseisen koulutuksen tuottajan yksi iso toimija tällä alalla. Eli ei välttämättä korvaa, mutta tulevat olemaan rinnakkain. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia, Keijo. Ja sitten vielä yleisiä asioita PSK:sta. Eli ensi vuonna järjestetään samanlainen PSK-webinaari, jossa esitellään meidän ajankohtaisia standardeja ja ajankohtaisia asioita. Aina
kun teillä on kysymyksiä PSK:sta, olkaa yhteydessä tuohon meidän PSK-sähköpostiosoitteeseen tai suoraan meidän toimistoon. Ja näillä sanoilla päätämme PSK-webinaarin vuodelta 2024. Kiitos.